Tuntuu, että tää vuosi on oikeesti ollut niinku paras vuosi tähän mennessä. Tilattiin liian vähän tavaraa tossa just. Ainut kuka teitä estää, on vaan sinä itse. Sitten vähän aamukahvia. Vettä kiehotettu ja vähän tuommoista Nescafeeta. Meillähän löytyy tietenkin mokkamasteri, jolla saisi tehtyä kahvia, mutta arvatkaa mitä? Ei oo mitään kahvia. Muuta kuin bullshit Nescafe, eli nyt joutuu vähän improvisoida ja tehdä vähän tää kahvia eri tavalla. Tällä aamuna. Nyt on vähän sellainen fiilis, että tarviikin kahvia, ei mennä oikein lähteä tää kroppa käyntiin tässä näin. Toinen on ihan erinäköinen kuin toinen. Ensi puras. Ei oo kyllä yhtä hyvä kuin mokkamasteris. Peletään tää huivi kuitenkin. Lähtee kroppa käyntiin. Heräsin siinä 6.15 ja kello on 7.01. Aika nopeasti ulkona. Ei se kato montaa minuuttia vaadi, niin ollaan jo menossa. Täytyy kyllä sanoa, että tänään on ollut niinku tosi sellainen tönkkönen aamu. Jotenkin vaikea ollut herää ja ei meinaa oikein lähteä päivä rullaan, mutta varmaan kaikki pystytte samaistumaan joskus, niitäkin päiviä on. Niitäkin päiviä on silloin tällöin, mutta silti ei se auta. Pitää herää ja alkaa tekemään asioita ja ei sitä voi vaan jäädä sängyn pohjalle loputtomiin silti makaa. Et tässä elämässä ei ikinä saisi mitään aikaiseksi, jos aina kun on vähän huono fiilis tai ei oikein jaksa, niin aina jäisi sängyn pohjalle makaa, niin siitä ei kyllä tulisi mitään. Mut joo, mä tosiaan hyppäsin nyt autoon ja on matkalla Seinäjoelle. Pitää mennä grillille hoitaa pari juttua. Ajattelin ottaa teidät vähän matkaan mukaan. Kuvaa vähän tällaisen niin kuin enemmänkin perus mun arkivideo. Päästä vähän tsiikaa, mitä kaikkea on tapahtunut ja mitä tulee aina tehtyä. Ja en olekaan nyt itse asiassa vähän aikaa kuvannut siitä viime videosta, kun mä oon laittanut ne jo aikaa, mut täytyy myöntää, että tässä on ollut nyt niin paljon asioita, mitä on pitänyt hoitaa ja ei ole vaan yksinkertaisesti ollut aikaa, ei ole edes käynyt mielessä, että olisi ottanut niinku kameran käteen alkanut kuvaa, mutta nyt on taas vähän parempi aika, niin nyt on kiva vähän vlogailla ja kertoa, mikä meininki. Meillä on tapana mun kaveri Antikaa tehdä maanantaiaamuisin tommonen viikkopuhelu, missä käydään vähän viikon tavoitteet läpi ja sanotaan, että niinku toiselle ne tavoitteet, jolloin saa tavallaan, kun sä lupaat toiselle tai sanot toiselle, että sä teet jotain, niin siinä on vähän semmonen isompi paine silloin tehdä ne, mutta semmonen hyvällä tavalla ja tulee enemmänkin tehtyä ne. Ja tosiaan sit aina siinä viikkopuhelussa myös käydään läpi niin kuin se viime viikko, että miten meni ja mitä voisi parantaa. Ja me ollaan tehty näitä viikkopuheluita jo tosta niin kuin tämän vuoden alusta ja tuntuu, että tää vuosi on oikeesti ollut niinku itselleen siis paras vuosi tähän mennessä, mitä mulla on ollut niinku aikaansaamisen kannalta ainakin niinku töiden osalta, että tullu jotenkin ihan älyttömän hyvä boosti noista viikkopuheluista. Jos te kiinnostaa niinku kuunnella tosta vielä tarkemmin, meillä on siis nykyään podcasti, Potku perseelle podcast. Käytännössä painottuu niinku tommoseen itsensä kehittämiseen motivaatio ympärillä. Kilis podcasti alkuun. Yes. Cheers. Tapojen mukaisesti taas. Kipistelyllä. Sun pitäisi pelkää riskiottamista ja olla pelokas niinku niitä kohtaa, mutta sua pitäisi pelottaa vielä paljon enemmän se, että sä et ikinä ottaisi riskejä ja kokeilisi mitään merkityksellistä. Että sä vaan jäät siihen samaan paikkaan ja teet jotain turhaa, koska sitten 5 vuoden päästä sä oot vielä onnettomampi, kun sä oisit, että sä oisit ottanut sen riskin ja kokeillut jotain. Pakko tuotta. Siitä on tulla hyvä fiilis, kun sä katot, mietit siinä, että ei jumalauta, mä yksi himas osata itteni peilit munasillaan. I love you. Mene aamua vielä sen hirveä aamusta onnissa. I love you also. Pakko lähteä päivän hyvin käyntiin oikeesti. Joo, laitan sen torjutusjuttu kans. Siinä on mun tän viikko. Eli tänään mä kuvaan nyt tän Tube-videon ja sitten se podcastin edittaaminen ja reenit. Niin mä luulen, että tossa on aika hyvä viikko. Oh yeah! Grillille saavuttu. Perus maanantai synkkä keli. Eikä auta muuta kuin hommiin. Tässä on muutamia asioita, mitä tää tehdä tässä ennen kuin availlaan. Meillä on siis tosiaan tuolla keittiössä toi rasvan keitin ja rasvat vaihdetaan aina säännöllisin väliajoin. Mä nyt tänään teen sen. Sitten mun pitää kans katsoa tässä vähän noita tilauksia tälle viikolle. Eli tosiaan me tehdään täällä sillain, että kerran viikossa tulee niin tilaus, tilataan tukusta. Sitten pitää suunnilleen just vähän katsoa, mitä tilataan niin kuin
nyt keskiviikkoisin tulee meillä tilaus, että mitä siihen tulee, että riittää viikon ensi keskiviikkoon. Ja tästäkin itse asiassa nyt pääsitte kuulemaan behind the scenes, mutta just ei ollut niin helppoa. Siis ihan viimeisen pari viikon aikana meidän kävijämäärät on siis lisääntynyt niin paljon, räjähtänyt ihan täysin. Me ei osattu yhtään odottaa. Tilattiin liian vähän tavaraa tossa just. Ja siis myytiin käytännössä kaikki varastot ihan loppuun, ei voitu käsittää. Ja sitten jouduttiin olemaan tossa, oliko se viime sunnuntai sitten kiinni, kun ei ollut kirjaimisesti vaan mitään myydään, kun sunnuntain ei ole tukut auki. Mutta tässä koko ajan oppii lisää ja pääsitte kohti itse asiassa mukaan tonne Tukkuun, käydään hakemaan muutama juttu sieltä, että pärjätään tuohon keskiviikkoon asti vielä. Me käytetään tällä hetkellä Metrotukkua. Metrotukussa on se hyvä puoli, että sinne voi niinku just kävellä vaan ja kans hakee. Tehtiin sinne diili, mutta nyt itse asiassa just tässä vähän aikaa sitten kilpailutettiin vähän muitakin ja itse asiassa saatiin Keskolta parempi diili, eli nyt aletaan sitten tulevaisuudessa sieltä sitten tilaamaan meidän tavarat. Oli muuten hyvä tässä yksi päivä kävi sillai. Nää on kans just tämmösiä, että ei vois ikin olettaa, että käy ennen kuin ne käy. Meidän alkoi tuolta meidän vessasta. Niin tota, vesi nousee yhtäkkiä ylös. Sitten heti kaupungille soittaa, että mitä ihmettä, että putkari paikalle ja kattoo. Ja tota, homma sitten selvisi, ei tullut onneksi mitään. Oli siis mennyt liikaa rasvaa niinku tonne putkistoihin, niinku tuolta lavuarin kautta. Ja sit se oli vetänyt sen täältä ylös sitten. Ja tietysti kun te lähdette johonkin tämmöseen, niin ei voisi niinku ikinä kuvitella tapahtuu. Mutta tätä se on, ei mihinkään voi niinku ennakoida ja sitä mukaan sitten mennään ja reagoidaan, kun näitä tapahtuu. Mä haluaisin vielä tähän heittää nyt muutaman sanan kanssa siitä, että vähän niinku tsemppaa kanssa. Jos teillä on oikeasti ollut mietinnässä aloittaa jotain vaikka bisnestä tai aloittaa joku uusi laji tai mitä tahansa se on, mutta te ette ole vielä sitä tehnyt tai joku teet estää, mikä se ikin tahansa sit onkaan, ei uskalla tai joku teidän ympärillä sanoo, että onks toi niin hyvä idea. Mä haluaisin vaan neuvoa siihen, että älkää kuunnelko vaan ja tehkää. Uskaltakaa vaan lähteä oikeasti tekemään sitä. Tässäkin hommassa oli just se, sitä oli ihan turha kuumotella, sit vaan lähtee tekemään. Kyllä se homma sit alkaa etenee. Suuri osa ihmisistä, niillä on paljon haaveita, paljon ideoita, paljon ajatuksia, mutta suuri osa ei koskaan niitä toteuta. Niin mä yritän kannustaa nyt teitä, toteuttakaa se. Varsinkin nyt vielä, jos olette nuoria ja ihan sama loppupeisi minkä ikäisiä, mutta nuoria on tietenkin on vielä helpompi ottaa se riski, kun ei ole sinänsä mitään muita vastuita. Go for it. Siitä ei voi tulla mitään muuta kuin pelkkää hyvää. Ja muutenkin, mikä on pahinta oikeasti, mitä voi tapahtua? Ei yhtikäs mitään. Sehän tässä on niin kuin, että sitä yliajattelee. Me yliajatellaan kaikki ihan liikaa asioita. Monilla on ideoita ja ajatuksia, mutta ne ainoastaan voittaa, ketkä loppupelissä tekee sen. Nyt saatana, ottakaa niistä palleista kiinni ja ruvetkaa tekemään. Niin kuin tiedätte, monissa työpaikoissa on erilaisia työetuja ja toisessa työpaikassa vähän parempia ja toisessa vähän huonompia. Ja mitä kokemuksia teillä on ollut, mutta mä kyllä sanoisin, että täällä on yksi parhaimmista. Oi. Paras kombinaatio oikeesti mitä löytyy. Makkaraperunat sulatejuustolla, se sulaa sinne pohjalle. Se ihana sulatejuusto antaa sen täydellisen maun. Ja sitten vielä lisäksi otat aurajuustoa sen päälle. Jos joku siellä sanoo, että ei tykkää aurajuustosta, niin ei hyväksytä. Ai että kun sitä vähän tiputtelee tuohon päälle, se sulaa kanssa siihen. Oi. Niin kuin näette, mulla on tässä läppäri. Tilauslista auki ja menen nyt tänne kylmiöihin vähän kattoa vielä, että onks tää niinku oikee ja pärjätäis me nyt tällä. Eli tsekataan läpi. Matkamme käy kohti Tukkua. Tää on kyllä oikeesti kunnon tämmöstä kokonaisuuden hallitsemista ja yrittäjyys, mutta ainakin nyt tää niinku ravintola-ala, että tässä on jotenkin niin paljon sillä kuitenkin niinku liikkuvia asioita ja mitä juttuja, mitä pitää miettiä. Ja tota, tässä kun on niinku työntekijät, tilaukset ja asiakkaat ja tuotteet ja markkinointi ja vaikka ja mitä. Ja toistaiseksi nyt vielä kaikki noi työvuorolistatkin tekee. Ja tässä voi nyt tällä kokemuksellakin jo tässä sanoa, että kyllä tavallaan niinku helpomman pääsee, jos menee vaan johonkin normiduuniin verrattuna, että lähtee yrittäjäksi, mutta tämä ehkä riippuu vähän minkälaiseksi yrittäjäksi tietenkin. Mutta toisaalta myös tää on ihan sika kivaa ja sillä lailla palkitsevakin, koska pääsee kyllä haastaa niinku itteensä ja oppii jo ihan helvetisti enemmän kuin missään muualla. En mä tämmösiä asioita tos mitään oppinut niinku koulun penkillä tai miten liiketoimintakauppa tehdään tai näin poispäin. Et vaikka on niinku paljon stressiä ja semmoista painetta, niin sitten tietenkin ehkä pidemmällä tähtäimellä tää voi myös palkita niinku isommin kuin tavallinen duuni. Pointti vaan, ei yrittäminen ei kyllä kaikille sovi. Kyllä tässä on muutaman kerran oikeastaan rehellisestikin ollut sillä, että ei hitta, että tää on kovaa touhua, mutta sit jotenkin vaan silti on sillä, että sit on tää kyllä makeetakin. Tässä just tuli tähän ulos vähän fiilistelee. Meillä on nyt aikomuksen siis tässä oikeastaan heti kun vielä vähän lämpenee, niin maalataan vähän remppaa tätä rakennusta. Ja lähinnä toi maalaminen ei onnistu vielä, kun menee niinku alle 5 öisi. Että pitäisi olla yölläkin niinku +5 sillä, että se kuivuu. Niin sen takia pitää odottaa pikkasen vielä sitä, niin tehdään sit kaikki kerralla. Ajattelin siis kysyä vaan teiltäkin, että jos on jotain idiksiä, mitä
tulee mieleen jotain kivoja, hienoja juttuja, niin otetaan ideat vastaan, laittakaa tuohon kommentteihin, että minkälaisia tästä voisi mahdollisesti tehdä. Mutta siis pointtina, että tulee niinku, mitä me ollaan mietitty, tää, että maalataan nyt tää ulkoa sillai uusiksi. Sitten kaikki nämä niinku tarrat, mitä tuolla on ikkunoissa, vedetään uusiksi. Vaihdettiin pikkasen tota logoa, tota brändiä muutenkin sillai vähän nuorekkaammaksi ja näin poispäin. Niin laitetaan ne uusiksi. Ja sitten tota toi asiakastilauta, mennään sinne, mä näytän. Eli tässä näette tän asiakastilan. Tämmönen aika perus vanha lukki tällä hetkellä. Mut tää ajateltiin niinku, et rempataan, vedetään kokonaan uusiksi. Täällä on aika tämmösiä itseasiassa, no, miksikä näitä nyt kutsuis? Tämmösiä tauluja, kun menette käymään teidän isovanhemmilla, niin tommosia löytyy. Ja nää verhot kans. Ei niinku, vaikka en oo mikään sisustussuunnittelija, niin ei nää ihan kaikista ehkä minttisimmät oo, niin sen takia heittää tääkin vähän uusiksi tää sisätila. Ja mut joo, se olisi niinku nyt tässä tavallaan tää kevään niinku ison prokkis. Niin ja sitten vielä, ja tässä näette, on tämmöset tarrat. Ja kaikkea tommoset vanhaa random, niin noi vedetään tosiaan kans uusiksi. Kyllä tästä vielä ihan makea varmaan tulee. Mulla on aika hyvä fiilis. Vähän uusia, niin avut. Päivä alkaa olla pulkassa. Mä saavuin just tässä itseasiassa Vaasaan ja ilta jatkuukin sitten täällä. Tosiaan niin kuin mä tossa sanoinkin, niin päivät muuttuu ja on erilaisia, mutta tänään oli tämmönen. Muistakaa tilailla kanava, sitä et ole vielä tehnyt. Ja tosiaan laittakaa kyssäreet tuohon alas asioista, mitä jos teitä joku asia kiinnostaa tai mistä haluatte kuulla, niin mä voin sitten mahdollisesti tulevilla videoilla niin niistä jauhan lisää. Teipä siinä, hei tsemii kaikille. Muistakaa rohkeasti lähteä tekemään niitä ja omia ideoita ja toteuttaa niitä. Ainut kuka teitä estää, on vaan sinä itse. Adios, moi.